Läs Tömmernees jälleen sieltä viivan kautta pelataan. Spencer Abbottille kiekko. Läs liukuu nyt tuonne maalin taakse. Joel Lundqvist oli siinä maalin edustalla. Ja sitten täällä oikealla puolella päivistää Jonsson. Andreas Jonsson nopeasti Tömmerneesille. Tömmernees. Ja sitten jälleen Abbottille. Keskellä Lundqvist. Ja sieltä lipsahtaa. Sehän oli erikoinen maali, mutta kaikki lasketaan. Frölunda menee 1-0 johtoon ylivoimalla. Kovasti siinä pyöritettiin ja jauhettiin ja laukauksia sateli. Jyp joutui tuossa vähän vaikeuksiin tuon Joton nättisen jäähyn jälkeen. Tietysti sen aikanakin pyöritettiin ja heti melkein siihen perään tuli tuo Jonkmanin vähän tyhmä kiinnipitämisjäähy. Ja sen pystyy Frölunda sitten kuittaamaan. Se liikuttaa kiekkoa hyvin, hyvin nopeasti siinä ja pystyy saamaan sitten laukauksen aikaiseksi. Vähän erikoisesti sieltä pomppaa Spencer Abbott noin. Tuo oli vähän kuin olisi kulma futiksissa tehnyt kulmapotkusta suoraan maaliin. Sieltä se kimpoaa. Neljään vastaan 20 sekuntia kiekko Jonkmanille. Katsotaan tuota Jonkmanin kiekollista osaamista. Ratkaisu siinä, siitä maalin taakse. Sieltä sitten nousu paikka. Niku näkee hyvin siitä paikan. Ja Nikulle paikka tasoittaa ja irtokiekko, mutta sieltä se menee. Joonas Nättinen onnistuu sieltä vasemmalta puolelta vielä. Ja numerot siirtyvät 1-1. Hyvin pelaa just tilanteen loppuun asti. Tai onko Sami Niku, joka siitä suoraan menee. Nättinen oli vielä siellä vasemmalla puolella. Mutta Niku on tässä hyvää kiekollista osaamista kyllä esittänyt aikaisemminkin. Tässä Nikun nousu. Siinä niin 18-vuotias puolustaja, joka on siis vahva erokas, tulee 20 nämmön kotikisoihin. Siitä Niku pääsee pistämään siitä niin torjunnasta ja Niku tökkäisee sen. No kyllä se oli Nättinen vielä, joka kävi varmistamassa toisella puolella. Ei se ollut kyllä Niku veto suora. Tömmerenssi kova laukaus. Jälleen lähtee kyllä tosi vihaisesti. Johansson poikittaisyöttö Abbottille. Abbott laukoo suoraan. Tarkki kestää. Spencer Abbott katsoo rauhassa viivaan ja Tömmernees paukuttaa ja kova on ruuhka ja siinä Johanssonin paikka ja Johansson onnistuu pistämään kiekon maaliin ja siellä oli kyllä melkoinen ruuhka, kyllä tämä hyväksytään todennäköisesti, vaikka siellä vähän Frölunda pelaa vielä katselevatkin sinne, että tuleeko siitä jotain, mutta ei oltu siellä Tarkin alueella suinkaan ja Andreas Jonsson onnistuu sitten pistämään kiekon maaliin. Nyt se ylivoima sitten tuottaa tulosta, kun kolmannen kerran putkeen jyppelaaja istuu jäähylle ja Tuppurainen tosiaan kolmas kerta tässä erässä ja toinen jäähy putkeen. Lundqvist saa sitä maali edustalta tuon irtokiekon väännettyä. Tömmernessin kova laukaus, Tarkin torjunta ja Lundqvist hienosti saa pelattua sinne taustalle Andreas Jonssonille. Kiekko lipsahtaa pullilta, ei pysty purkamaan ja siinä on Frölundalla paikka. Vielä katsotaan, Tarkki torjuu eteen ja sinne Jonssonille jälleen irtopala tulee. Jonsson siirtää vielä taakse, Tömmernees ja edelleen haetaan Abbottille paikka ja sieltä se lirahtaa sitten 3-1. Spencer Abbottin laukaus ja sitten on kahina valmis. Tuleeko siitä vielä jotain jälkipyykkiä, hyväksytäänkö tuota nyt sitten lainkaan? Kiekko menee maaliin, mutta oli siellä kyllä melkoinen trafiikki myöskin tuossa Jypin maalilla. Tässä hidastusta. Tömmernees pelaa Abbottille. Abbottin laukaus ja tuossa kohtaa kiekko on jo maalissa. Siinä nyt Kolemainen menettää aika tyhmässä paikassa. Ryan Lässille kiekko tulee. Läs vielä herkuttelee takatolpalle ja sieltä se maali tulee 4-1. Olihan kaunis maali Joel Lundqvist. Siitä Kolehmaisen hölmöstä kiekon menetyksestä se lähti ja Frölunda kippari Joel Lundqvist lapioi sieltä takatolpalta Jypin osalta valot sammuksiin. Ja Jyp tämän ottelun häviää 4-1 Joel Lundqvist. Se oli jo selvää viimeistään siinä vaiheessa, kun tuo jäähy tuli. Lundqvist, Ryan Lass taitavasti vielä takaisin sinne Lundqvistille ja Lundqvist pääsee siitä sitten siirtämään käytännössä tyhjiin ohi Tuomas Tarkkinen.